Oppitunti 1. Värien valinta. Entä väri? Pitäisikö minun pysyä sinisessä projektissani vai pitäisikö minun mielestäni tutkia muita vaihtoehtoja? Voit valita eri sävyihin, kuten laivaston sinisen, taivaan sinisen tai jopa tavin. Jokainen sävy voi välittää erilaisen tunnelman. Se on hieno pointti. Rakastan sinisen monipuolisuutta, mutta olen avoin kokeilemaan jotain uutta, jos se parantaa yleisilmettä. Täysin. Joskus värejä sekoittamalla voi luoda ainutlaatuisen ja huomiota herättävän paletin, joka erottuu joukosta. Olen samaa mieltä. Harkitsen ehdottomasti täydentävän värin lisäämistä, jotta se olisi pop. Kyllä. Roiske oranssia tai keltaista voisi tarjota mukavan kontrastin ja tuoda energiaa suunnitteluun. Arvostan panostasi. On aina hyödyllistä saada toinen mielipide värejä valittaessa. Autan mielelläni. Varmistetaan, että projektisi onnistuu kauniisti oikeilla värivalinnoilla. Kyllä. Odotan innolla, kuinka kaikki lopulta yhdistyy. Oppitunti 2. Ruokailupäätökset. Oletko miettinyt, missä lähellä syödä? Olen kuullut, että Local Tavern tarjoilee upeita ruokia. Kyllä, olen halunnut kokeilla. Heidän maineensa runsaista aterioista ja viihtyisästä ilmapiiristä kuulostaa täydelliseltä päivälliselle. Täysin. Rakastan paikkaa, jossa ei ole vain hyvää ruokaa, vaan se luo myös kutsuvan ympäristön. Täsmälleen. Lisäksi olen kuullut, että heillä on suuri valikoima käsityöoluita, jotka voisivat täydentää ateriaamme mukavasti. Kuulostaa mahtavalta yhdistelmältä. Olen aina valmis kokeilemaan paikallista panimoa, etenkin herkullisen aterian kanssa. Kyllä. Katsotaanpa heidän ruokalistaansa verkossa ennen lähtöä. Haluan nähdä, mitä suussa sulavia vaihtoehtoja heillä on. Hyvä idea. Olen innoissani tutkiessani heidän tarjontaansa ja ehkä löytää uuden suosikkiruuan. Minä myös. Ruokaseikkailut ovat aina hauskoja, varsinkin kun voimme jakaa ajatuksemme siitä, mitä kokeilemme. Tehdään siitä suunnitelma. Voin jo kuvitella meidän nauttivan ihanasta illallisesta yhdessä tavernassa. Oppitunti 3. Uhkapelien näkökulmat. Jotkut ihmiset näkevät ajatuksen uhkapelaamisesta yksinäisten ihmisten hyväksikäyttöä, mikä herättää mielenkiintoisia eettisiä kysymyksiä. Kyllä, se on kiistanalainen aihe. Vaikka jotkut pitävät uhkapelaamisesta jännitystä, toiset väittävät, että se voi johtaa riippuvuuteen ja taloudelliseen tuhoon. Täsmälleen. On tärkeää ottaa huomioon uhkapelaamisen vaikutus yksilöihin ja heidän perheisiinsä, varsinkin kun yksinäisyys on tekijä. Täysin. Joillekin se saattaa tuntua keinolta paeta, mutta se voi aiheuttaa lisää ongelmia pitkällä aikavälillä. Oikein. Mielestäni vastuulliset uhkapelikäytännöt ovat ratkaisevan tärkeitä haittojen minimoimiseksi ja haavoittuvien henkilöiden suojelemiseksi. Kyllä. Ihmisten valistaminen riskeistä ja tuen tarjoaminen niille, jotka kamppailevat, voivat vaikuttaa merkittävästi. Se on monimutkainen asia, ja arvostan sitä koskevia keskusteluja, koska ne auttavat lisäämään tietoisuutta. Ehdottomasti. Jatketaan näitä keskusteluja ja edistetään terveellisempiä asenteita uhkapeleihin. Olen samaa mieltä. Tietoisuus voi johtaa parempiin valintoihin ja lopulta tukevampaan yhteisöön. Oppitunti 4. Hetken vangitseminen. Hänen täytyy jahtaa sitä, ja jännittävän taka-ajon jälkeen hän lopulta sai sen kiinni ja piti sitä tiukasti käsissään onnistuttuaan. Se kuulostaa innostavalta. Tuntui varmasti uskomattomalta,
kun vihdoin tajusit jotain, mitä olet jahdannut niin kauan. Täysin. On ainutlaatuinen tyytyväisyyden tunne, joka syntyy tavoitteen saavuttamisesta niin paljon ponnisteltuaan. Kyllä. Ne voiton hetket muistuttavat meitä siitä, kuinka kova työ todella kannattaa, mikä tekee siitä kaiken sen arvoista. Täsmälleen. Olipa kyseessä henkilökohtainen saavutus tai haasteen voittaminen, nuo tunteet ovat unohtumattomia. Voin vain kuvitella, millaista iloa tällaiseen menestykseen liittyy. Mitä hän jahtasi, jos et välitä, kun kysyn? Hän etsi harvinaista lintua valokuvakokoelmaansa, ja sen vangitseminen oli hänelle unelmien täyttymys. Vau! Se on niin kaunis maali. Luontokuvaus voi olla niin palkitsevaa, varsinkin kun saat lopulta haluamasi kuvan. Kyllä. Se on osoitus kärsivällisyydestä ja sinnikkyydestä, ja ihailen hänen omistautumistaan intohimolleen. Oppitunti 5. Hotelliin kirjautuminen. Hyvää huomenta. Ymmärrän, että kirjaudut sisään aikaisin tänään. Anna minun tarkistaa, onko huoneesi valmis sinua varten. Kiitos. Arvostan apuasi. On aina mukava asettua mahdollisimman pian saapumisen jälkeen. Täysin. Teen parhaani varmistaakseni, että kaikki on valmiina mukavuutesi ja mukavuutesi mukaan. Se kuulostaa upealta. Odotan innolla virkistymistä matkani jälkeen. Kyllä. Sujuva sisään kirjautuminen voi vaikuttaa kaikkeen, varsinkin pitkän matkapäivän jälkeen. Olen täysin samaa mieltä. Pidän siitä, että hotellit priorisoivat vieraidensa tarpeet alusta alkaen. Ja jos huoneesi ei ole vielä valmis, voin suositella lähistöllä olevia paikkoja rentoutumiseen odottaessasi. Se olisi hienoa. Haluaisin tutustua vähän ja juoda kahvia ennen kuin asetun. Täydellinen. Anna minun tarkistaa huoneesi, niin voimme mennä sieltä. Oppitunti 6. Suunnittelu Balille. Lisään ne matkasuunnitelmaani. Onko sinulla viime hetken vinkkejä Balille matkustamiseen, jotka minun pitäisi mielestäsi tietää? Täysin. Yksi keskeinen vinkki on paikallisten tapojen ja perinteiden kunnioittaminen. On tärkeää olla tietoinen kulttuurisista käytännöistä. Se on hieno pointti. Paikallisen kulttuurin ymmärtäminen voi parantaa kokemusta ja osoittaa kunnioitusta yhteisöä kohtaan. Kyllä. Äläkä unohda kokeilla paikallisia ruokia. Balilainen keittiö on uskomattoman maukasta ja monipuolista. Odotan innolla, että pääsen maistamaan kaikkea. Onko jotain tiettyjä ruokia, joita minun pitäisi ehdottomasti etsiä? Kokeile ehdottomasti nasi gorengia ja muista maistella tuoreita mereneläviä paikallisilta markkinoilta. Kuulostaa herkulliselta. Teen muistiinpanon tutkiakseni ruokakohtausta perusteellisesti, kun olen siellä. Tulet rakastamaan sitä. Ja muista pysyä nesteytyksessä, varsinkin jos aiot viettää paljon aikaa ulkona. Hieno neuvo. Olen niin innoissani tästä matkasta, kuulostaa siltä, että siitä tulee unohtumaton seikkailu. Oppitunti 7. Puolueen seuraukset. EVE-juhlissa Simpson sai $200 sakot, mikä herätti melkoisen keskustelun vastuusta. Kyllä, se näyttää raskaalta hinnalta, mutta on tärkeää saada ihmiset vastuuseen teoistaan. Täysin. Tällaiset tapahtumat voivat antaa sävyn sille, kuinka koemme käyttäytymisen sosiaalisissa tilanteissa. Ja se on muistutus siitä, että myös juhlallisessa ilmapiirissä meidän on kunnioitettava sääntöjä ja ohjeita. Täsmälleen.
On tärkeää nauttia juhlista samalla, kun olemme tietoisia toimiemme vaikutuksista muihin. Kyllä. Tällaisista tapauksista oppiminen voi auttaa ihmisiä tekemään parempia valintoja tulevaisuudessa. Olen samaa mieltä. Kyse on tasapainon löytämisestä hauskanpidon ja vastuullisuuden välillä. Ehdottomasti. Toivotaan, että useammat ihmiset ottavat nämä oppitunnit sydämellään ja edistävät positiivista juhlakulttuuria. Varmasti. Yhdessä voimme kannustaa kunnioittavampaan suhtautumiseen juhliin. Oppitunti 8. Paperikauppa. Rakastan paperitarvikkeiden ostamista. Onko sinulla suosikkibrändiä, jota nautit projekteissasi? Kyllä, rakastan ehdottomasti Paperchase-nimistä tuotemerkkiä. Heidän suunnittelunsa ovat niin luovia ja värikkäitä. Se kuulostaa upealta. Pidän siitä, että paperitarvikkeissa on ainutlaatuisia kuvioita, jotka voivat innostaa luovuuteen työskennellessään. Täsmälleen. Se tekee kirjoittamisesta tai järjestämisestä paljon hauskempaa, kun materiaalit ovat visuaalisesti houkuttelevia. Olen samaa mieltä. Hienolla kynällä kauniille paperille kirjoittamisessa on jotain tyydyttävää. Kyllä. Se voi saada yksinkertaisimmatkin tehtävät tuntumaan erityisiltä ja jännittäviltä. Suunnitellaan pian yhdessä matka paperitavarakauppaan. Haluaisin nähdä, mitä uusia tuotteita sieltä löytyy. Kuulostaa hauskalta reissulta. En malta odottaa, että pääsen löytämään kaikki kauniit paperitarvikkeet yhdessä. Minä myös. Se on ihastuttava tapa viettää päivä samalla, kun nautimme yhteisestä intohimostamme. Oppitunti 9. Perhevierailu. Hei! Lennätkö jonnekin? Matkustaminen on aina jännittävää, varsinkin perheen luona. Kyllä, aion käydä perheeni luona, enkä malta odottaa, että pääsen näkemään heidät näin pitkän eron jälkeen. Se kuulostaa upealta. Sukutapaamiset ovat aina erityisiä, täynnä rakkautta ja iloa. Täysin. Olen ikävöinyt heitä niin paljon, ja arvostan eniten yhdessä laatuajan viettämistä. Voin kuvitella. Onko sinulla erityisiä suunnitelmia vierailullesi? Kyllä. Suunnittelemme suuren perheen illallisen, jossa on kaikkien suosikkiruokia, ja odotan innolla, että pääsen mukaan. Se kuulostaa ihanalta tavalta yhdistää uudelleen ja luoda uusia muistoja yhdessä. Kyllä. Perhetapaamiset tuovat aina niin monia onnellisia muistoja, enkä malta odottaa, että pääsen tekemään lisää. Nauti matkastasi. Olen varma, että siitä tulee sydäntä lämmittävä kokemus, joka on täynnä naurua ja rakkautta. Oppitunti 10. Negatiivisuuden käsittely. Se voi olla haastavaa, mutta liiketoiminnassa on ratkaiseva taito kääntää negatiivinen tilanne positiiviseksi lopputulokseksi. Olen täysin samaa mieltä. Onnistumisen edellytys on kyky navigoida vaikeuksissa ja löytää ratkaisuja. Täsmälleen. Kyse on positiivisen ajattelutavan ylläpitämisestä ja haasteiden näkemisestä kasvumahdollisuuksina. Kyllä. Ja tehokkaalla viestinnällä on ratkaiseva rooli ongelmien ratkaisemisessa rakentavasti. Täysin. Lähestymällä ongelmia ratkaisukeskeisellä asenteella voimme innostaa muita tekemään samoin. On tärkeää luoda työilmapiiri, jossa jokainen kokee olevansa oikeutettu vastaamaan haasteisiin suoraan. Ehdottomasti. Yhdessä voimme rakentaa kestävyyttä ja innovaatioita sisältävän kulttuurin. Olen innoissani voidessani jatkaa näiden taitojen kehittämistä yhdessä. He palvelevat meitä hyvin urallamme.
Minä myös. Tuetaan edelleen toisiamme tällä matkalla kohti ammatillista kasvua. Oppitunti 11. Matkasuunnitelmat. Minne lennät tänään? Olen lähdössä Lontooseen työmatkalle ja olen siitä melko innoissani. Tuo kuulostaa mielenkiintoiselta. Lontoo on niin eloisa kaupunki, jossa on niin paljon tarjottavaa, jopa liikematkalle. Täysin. Odotan tapaamisia, mutta toivon, että pääsen myös tutustumaan nähtävyyksiin. Se on hieno suunnitelma. Lontoon historia ja kulttuuri ovat kiehtovia, ja toivon, että pääset tutustumaan joihinkin ikonisiin maamerkkeihin. Kyllä. Haluan ehdottomasti käydä paikoissa, kuten Lontoon Towerissa ja Buckinghamin palatsissa, jos minulla on aikaa. Nämä ovat ehdottomasti näkemisen arvoisia paikkoja. Oletko käynyt Lontoossa aiemmin, vai onko tämä ensimmäinen kertasi? Tämä on ensimmäinen kerta, ja olen innokas kokemaan kaiken, mitä sillä on tarjota. Tulet rakastamaan sitä. Kaupungin energia on tarttuvaa, ja aina tapahtuu jotain. En malta odottaa. Katsotaanpa, kun palaan, jaan kaikki seikkailuni kanssasi. Oppitunti 12. Noutovaihtoehdot. En tee mieli kokata tänä iltana. Entä tilata noutoruoka sen sijaan? Se kuulostaa mahtavalta idealta. Joskus on mukava pitää tauko ruoanlaitosta ja nauttia herkullisesta ruoasta ulkopuolelta. Täsmälleen. Tarjolla on niin monia vaihtoehtoja pizzasta sushiin, ja on hauskaa hemmotella itseämme. Kyllä. Lisäksi voimme tukea paikallisia ravintoloita samalla kun nautit aterian ilman ruoanlaiton vaivaa. Olen täysin samaa mieltä. Selataan valikoita ja katsotaan, mitä mieltä olemme. Kuulostaa täydelliseltä. Kalistun johonkin mausteiseen, ehkä taimaalliseen tai intialaiseen ruokaan. Hieno valinta. Haluaisin jotain runsasta, kuten hyvää hampurilaista tai pastaa. Etsitään paikka, joka tarjoaa molemmat vaihtoehdot ja tehdään siitä hauska illallinen. Täysin. En malta odottaa, että pääsen nauttimaan hienosta ruoasta ilman ruoanlaittoponnistusta. Oppitunti 13. Tapaaminen keskustassa. Voisimme kokeilla ravintolaa keskustassa, se on aina täynnä energiaa ja erinomaisia ruokavaihtoehtoja. Kuulostaa hyvältä. Mihin aikaan meidän pitäisi tavata? Haluan varmistaa, että pääsen paikalle ajoissa. Entä jos tähtäämme kello 18.00? Näin voimme voittaa illallisruuhkan ja löytää mukavan paikan istua. Se kuulostaa täydelliseltä. Varmistan, että lähden aikaisin, jotta voi nauttia pienestä kävelystä keskustassa ennen kuin tapaamme. Hieno idea. Tunnelma keskustassa on iltaisin aina eloisa, ja siihen on mukava imeytyä. Kyllä. Rakastan alueeseen tutustumista, varsinkin kun valot syttyvät ja kaupunki tuntuu elävältä. Täsmälleen. Tapaamme ravintolan sisäänkäynnillä, ja voimme päättää mitä tilataan, kun olemme paikalla. Täydellinen. Odotan innolla illallistamme ja herkullisia ruokia. Minä myös. Tästä tulee hieno ilta. Oppitunti 14. Meditaatioharjoitukset. Kuinka kauan meditoit? Olen ollut utelias siitä, kuinka muut sisällyttävät sen rutiineihinsa. Pyrin yleensä 10–15 minuuttiin päivässä, koska se auttaa minua keskittymään ja löytämään rauhaa kaaoksen keskellä. Kuulostaa hallittavalta. Olen kuullut, että jopa lyhyellä istunnolla voi olla merkittäviä etuja henkisen selkeyden kannalta.
Kyllä, se todella tekee. Huomaan, että nämä muutamat mindfulnessin hetket voivat antaa positiivisen sävyn loppupäivälleni. Voin kuvitella. Haluaisin aloittaa säännöllisen harjoittelun, mutta joskus minulla on vaikeuksia löytää aikaa. Ymmärrän. Jopa muutaman minuutin istuminen siellä täällä voi vaikuttaa, varsinkin kun olet vasta aloittamassa. Se on hieno pointti. Yritän varata joka päivä vähän aikaa nähdäkseni, kuinka se vaikuttaa ajattelutapaani. Ehdottomasti. Kannustetaan toisiamme seuraamaan käytäntöjämme ja jakamaan kokemuksiamme matkan varrella. Odotan sitä innolla. On palkitsevaa tutkia tätä matkaa yhdessä. Oppitunti 15. Innovaatiokulttuuri. Innovaatiokulttuurin edistäminen on elintärkeää kilpailukyvyn säilyttämiseksi. Ehdottomasti työntekijöiden luovuuteen kannustaminen voi johtaa uraa uurtaviin ideoihin. Yksi tehokas strategia on luoda ympäristö, jossa riskinotto hyväksytään. Kyllä, kun työntekijät tuntevat olonsa turvalliseksi kokeilla, he todennäköisemmin innovoivat. Lisäksi resurssien ja ajan tarjoaminen aivoriihiin voi auttaa. Se on totta, luovuudelle varattu aika voi tuottaa vaikuttavia tuloksia. On myös tärkeää juhlia säännöllisesti innovatiivisia pyrkimyksiä lopputuloksesta riippumatta. Nimenomaan panosten tunnustaminen rohkaisee kasvuun keskittyvää ajattelutapaa. Viime kädessä innovaatioiden sisällyttäminen yrityskulttuuriin voi edistää menestystä. Oppitunti 16. Viikonlopun kohokohdat. Hei! Miten viikonloppusi meni? Toivottavasti teit jotain jännittävää. Se oli hienoa. Sain vihdoin uuden harrastuksen, jota olen halunnut kokeilla jo pitkään. Se kuulostaa kiehtovalta. Minkä harrastuksen valitsit? Päätin alkaa maalata, se on jotain, mitä olen aina halunnut tutkia luovasti. Maalaus kuulostaa ihanalta. Oletko jo maalannut mitään? Kyllä, tein maisemakohtauksen, ja oli niin vapauttavaa ilmaista itseäni kankaalle. Voin kuvitella. Mikä inspiroi sinua ottamaan harppauksen maalaamiseen? Olen aina ihaillut sitä, kuinka taide voi vangita tunteita, ja halusin luoda omani. Se on loistava motivaatio. Aiotko käydä kursseilla parantaaksesi taitojasi? Oppitunti 17. Barcelonan seikkailut. Oletko koskaan käynyt Barcelonassa? Olen kuullut, että se on eloisa kaupunki, jolla on upea arkkitehtuuri. Kyllä, kävin viime kesänä, ja kuuluisa Sagrada Familia kiehtoi minut täysin. On hämmästyttävää, kuinka kauan tuo katedraali on ollut rakenteilla, eikö vain? Täysin. Monimutkaiset yksityiskohdat ja ainutlaatuinen muotoilu tekevät siitä todella mestariteoksen. Mitä muuta näit ollessasi siellä? Tutustuin Park Güelliin, joka on täynnä värikkäitä mosaiikkeja ja kauniita puutarhoja. Se kuulostaa ihanalta. Kokeilitko mitään paikallista ruokaa ollessasi Barcelonassa? Kyllä, nautin tapaksista pienessä ravintolassa, ja maut olivat uskomattomia. Voin vain kuvitella. Barcelona näyttää täydelliseltä yhdistelmältä kulttuuria ja ruokaa. Oppitunti 18. Sosiaalinen media asiakkaiden sitouttamisessa. Sosiaalinen media on nykyään ratkaisevassa roolissa asiakkaiden sitoutumisen lisäämisessä.
Ehdottomasti sen avulla brändit voivat olla vuorovaikutuksessa suoraan yleisönsä kanssa reaaliajassa. Kiinnostava sisältö voi herättää keskusteluja ja luoda yhteisöllisyyden tunnetta. Kyllä, nopea reagoiminen kommentteihin ja viesteihin osoittaa, että brändi arvostaa palautetta. Lisäksi sosiaalisen median avulla voidaan jakaa kulissien takana olevia oivalluksia, mikä inhimillistää brändiä. Se on totta. Läpinäkyvyys lisää luottamusta ja uskollisuutta asiakkaiden keskuudessa. Käyttäjien luoman sisällön hyödyntäminen voi myös lisätä sitoutumista ja saada asiakkaat tuntemaan olonsa osallisiksi. Asiakkaiden tarinoiden esittely luo täsmällisemmän brändikuvan. Viime kädessä tehokkaat sosiaalisen median strategiat voivat vahvistaa asiakassuhteita. Oppitunti 19. Händelin voitto. Oletko koskaan kuullut Händelin uskomattomasta menestyksestä matkustaessaan Englantiin vuonna 1711? Kyllä, minulla on. On kiehtovaa, kuinka hänen oopperansa valloittivat yleisön lähes välittömästi. Täysin. Hänen kykynsä yhdistää dramaattinen tarinankerronta kauniiseen musiikkiin oli todella vallankumouksellinen tuohon aikaan. Voin vain kuvitella, millaista jännitystä ilmassa oli hänen ensimmäisen oopperansa ensiesityksen yhteydessä. Sen on täytynyt tuntua kulttuuriselta heräämiseltä. Todellakin, ja hänen omistautumisensa taitolleen todella erottaa hänet muista aikakautensa säveltäjistä. On vaikuttavaa, kuinka hän onnistui mukauttamaan tyyliään houkuttelemaan uutta yleisöä säilyttäen silti taiteellisen eheytensä. Aivan, ja tapa, jolla hän yhdisti elementtejä erilaisista musiikillisista perinteistä, teki hänen työstään entistä houkuttelevamman. Hänen menestyksensä tasoitti tietä tuleville säveltäjille osoittaen, että innovaatio ja intohimo voivat johtaa suuruuteen. Händelin matka on täydellinen esimerkki siitä, kuinka lahjakkuus voi loistaa vastoinkäymisten ja tuntemattomuuden läpi. Oppitunti 20. Tutki intohimojasi. Oletko koskaan ajatellut, kuinka tärkeää on kokeilla ja löytää toimintaa, josta todella pidät? Ehdottomasti. Se voi olla niin muuttava kokemus, kun huomaat jotain, joka sytyttää intohimosi. Muistan ensimmäisen kerran, kun kokeilin maalausta, se avasi minulle kokonaan uuden maailman. Se on hämmästyttävää. Luovan kanavan löytäminen voi todella auttaa ilmaisemaan tunteita ja lievittämään stressiä. Aivan, eikä kyse ole vain harrastuksen löytämisestä, kyse on sellaisen osan löytämisestä itsestäsi, jota et tiennyt olevan olemassa. Olen täysin samaa mieltä. Uusien asioiden kokeileminen voi johtaa myös odottamattomiin ystävyyssuhteisiin ja suhteisiin. Kyllä. Jokainen uusi aktiviteetti on tilaisuus tavata ihmisiä, joilla on samanlaisia kiinnostuksen kohteitasi, mikä tekee elämästä rikkaampaa. Tuntuu kuin jokainen kokemus lisää uuden kerroksen siihen, kuka olet ja mitä rakastat. Niin totta. Itsensä löytämisen matka tekee elämästä niin jännittävää. Oppitunti 20. Henkilökohtaiset kosketukset. Luulen, että persoonallisten yksityiskohtien lisääminen olohuoneeseen voi todella tehdä siitä kodin tunteen. Se on ihana idea. Se luo kutsuvan ilmapiirin, joka heijastaa persoonallisuuttasi. Aivan, ja pienet asiat, kuten perhekuvat tai taideteokset, voivat kertoa tarinasi vierailijoille. Rakastan sitä, kuinka ainutlaatuinen jokaisesta tilasta tulee, kun se on sisustettu merkityksellisillä esineillä. Se on totta. Nämä yksityiskohdat herättävät keskusteluja ja tekevät kodistasi ikimuistoisemman. Lisäksi se osoittaa, että olet pohtinut lämpimän ympäristön luomista ystäville ja perheelle. Kyllä, ja se on loistava tapa esitellä luovuuttasi ja tyyliäsi. En malta odottaa,
että pääsen nyt suunnittelemaan omaa olohuoneeni remonttia. Sinun pitäisi. On hauskaa tutkia erilaisia teemoja ja värejä, jotka resonoivat sinua. Oppitunti 22. Aikainen sisäänkirjautuminen. Onko mahdollista kirjautua sisään aikaisin tähän hotelliin? Kyllä, se on mahdollista. Monet hotellit tarjoavat aikaisen sisäänkirjautumisen vaihtoehtoja saatavuuden mukaan. Se on hienoa kuulla. Mihin aikaan aiot saapua? Toivoin pääseväni sinne puolen päivän aikoihin, jotta voin rentoutua hieman ennen alueeseen tutustumista. Se kuulostaa täydelliseltä. Matkan jälkeen on aina mukava asettua ja latautua. Täysin. Lisäksi varhainen sisäänkirjautuminen antaa meille mahdollisuuden pyytää suosituksia henkilökunnalta. Kyllä, ja heillä saattaa jopa olla sisäpiirin vinkkejä paikallisista nähtävyyksistä. Täsmälleen. Rakastan löytää piilotettuja helmiä, joita ei ole oppaissa. Tästä matkasta tulee upea, varsinkin näin sujuvan alun jälkeen. Oppitunti 23. Auton vuokraus. Hei, tiedätkö mistä voin vuokrata auton? Kyllä, lähellä on vuokraamo, joka tarjoaa erilaisia ajoneuvoja. Se on hyvä tietää. Luuletko, että heillä on tarjouksia viikonlopuksi? Heillä on usein erikoishinnat viikonloppuvuokrauksille, joten sitä kannattaa kysyä. Tarkistan sen ehdottomasti. On paljon helpompaa tutustua alueeseen autolla. Täysin. Ajoneuvon omistaminen antaa sinulle vapauden vierailla syrjäisissä paikoissa. Lisäksi voimme pysähtyä aina, kun haluamme ottaa valokuvia tai nauttia maisemista. Täsmälleen. Maantiematkat ovat aina seikkailu, joka odottaa tapahtumaansa. Olen jo innoissani tästä matkasta. Oppitunti 24. Matkusta prinssi Edwardin saarelle. Eikö olekin ihmeellistä, kuinka monet ihmiset matkustavat prinssi Edwardin saarelle kesälomien tullen? Kyllä, se on niin viehättävä ympäristö, täynnä upeita maisemia ja viehättäviä kaupunkeja. Olen kuullut, että rannat ovat ihania, täydellisiä rentoutumiseen auringon alla. Ja paikallinen keittiö on jotain, jota haluaisin kokea, erityisesti mereneläviä. Ehdottomasti. Tuoreet hummerit ja simpukat ovat ehdottomasti kokeilemisen arvoisia. Lisäksi kesän kulttuurifestivaalit tekevät siitä entistä jännittävämmän. Se on loistava tapa uppoutua paikallisiin perinteisiin ja tavata uusia ihmisiä. Ymmärrän, miksi niin monet perheet haluavat viettää lomansa siellä. Se näyttää täydelliseltä kohteelta sekä seikkailulle että rentoutumiselle. Oppitunti 25. Vähärasvainen maito. Löysitkö vähärasvaisen maidon, jota yleensä saamme? Kyllä, löysin sen. Se oli tavallisessa paikassa ruokakaupassa. Se on helpotus. Pelkään aina, että se loppuu. Ymmärrän, se on niin tärkeä resepteillemme ja aamupalasmoothieillemme. Täsmälleen. Lisäksi se on terveellisempi vaihtoehto, jota me molemmat pidämme parempana. Aivan, ja on hienoa, että se on käsillä myös leivontaa varten. Pidän siitä, kuinka monipuolinen se on ruoanlaitossa, joten se on keittiömme peruselementti. Täysin. Se on niin yksinkertainen asia, mutta sillä on suuri ero aterioissamme. Olen iloinen, että meillä on kaikki mitä tarvitsemme pitääksemme ruokailutottumukset oikeilla jäljillä. Oppitunti 26. Kaupunkien tutkiminen.
Olen miettinyt tulevaa muuttamme ja alan tutkia joitain kaupunkeja harkittavaksi. Kuulostaa upealta suunnitelmalta. On niin monia tekijöitä, joita kannattaa miettiä. Tiedän. Haluan tarkastella kaikkea kouluista paikallisiin palveluihin. Se on fiksua, on tärkeää löytää paikka, joka sopii elämäntapaamme. Täsmälleen. Tutustun myös työmarkkinoihin ja yhteisön toimintaan. Ne ovat tärkeitä elementtejä, jotka voivat todella parantaa kokemustamme uudessa kaupungissa. Lisäksi haluaisin löytää kaupunginosia, joissa on elävä kulttuuri ja ystävällinen ilmapiiri. Ehdottomasti. Kyse on oikean tasapainon löytämisestä meille. Mielenkiinnolla odotan, mitä vaihtoehtoja meillä on edessä. Oppitunti 27. Palkkojen suojaaminen. Olen nähnyt liian monen työssäkäyvän perheen epätoivoisen suojelakseen palkkansa arvoa inflaatiolta. Se on huolestuttava asia, joka koskettaa niin monia ihmisiä nykyään. Täsmälleen. Perheet kamppailevat saadakseen toimeentulonsa kahdellakin tulolla. On sydäntä särkevää nähdä, että kova työ ei johda taloudelliseksi turvaksi. Kyllä, ja on elintärkeää, että yhteisöt tukevat politiikkoja, jotka auttavat suojaamaan palkkoja. Oikeudenmukaisten palkkojen ja etuuksien puolustaminen on kestävän tulevaisuuden kannalta välttämätöntä. Olen samaa mieltä, ja tietoisuuden lisääminen voi antaa perheille mahdollisuuden vaatia muutosta. On totta, että kollektiivinen toiminta voi johtaa merkittäviin parannuksiin työoloissa. Yhdessä voimme vaikuttaa niihin, jotka sitä eniten tarvitsevat. Oppitunti 28. Hetkien vangitseminen. Olen miettinyt, kuinka valokuvaus on niin hieno tapa vangita muistoja, sen avulla voimme pitää kiinni hetkistä, jotka muuten katoaisivat. Täysin. Jokainen valokuva kertoo tarinan, ja on kiehtovaa, kuinka yksi kuva voi herättää niin monia tunteita ja muistoja. Aivan, ja minusta on jännittävää tutkia erilaisia valokuvaustyylejä, kuten muotokuvaa tai maisemakuvaa, nähdäkseni, kuinka jokainen voi välittää ainutlaatuisen näkökulman. Olen täysin samaa mieltä. Jokaisella tyylillä on oma viehätyksensä, ja niiden kokeileminen voi todella parantaa taitojamme ja luovuuttamme. Puhumattakaan siitä, onko sinulla suosikkipaikkoja, joissa rakastat ottaa valokuvia. Kyllä, nautin vierailemisesta puistoissa ja luonnonsuojelualueilla. Luonnon kauneus inspiroi minua aina ottamaan upeita kuvia. Se kuulostaa upealta. Luonnolla on tapa tarjota täydellinen tausta unohtumattomille muistoille. Varmasti. Ja se on myös loistava tapa irrottautua arjen hälinästä, vai mitä? Luonnossa uppoaminen ja sen kauneuden vangitseminen on todella virkistävää ja palkitsevaa. Oppitunti 29. Varaamajoitus. Hei, suunnittelen matkaa ensi kuussa ja mietin, onko sinulla vinkkejä majoituksen tehokkaaseen varaamiseen. Täysin. Ensimmäinen asia, jota suosittelen, on aloittaa haku ajoissa, koska se tarjoaa usein laajemman valikoiman vaihtoehtoja ja parempia hintoja. Se on hieno pointti. Olen huomannut, että hinnat voivat vaihdella melkoisesti, jos odotat viime hetkeen. Täsmälleen. Harkitse lisäksi vertailusivustojen käyttöä löytääksesi parhaat tarjoukset. Ne voivat auttaa sinua näkemään yhdellä silmäyksellä, mitä eri paikat tarjoavat. Pidän siitä ajatuksesta. Palveluita ja hintoja on hyödyllistä vertailla rinnakkain, jotta voit tehdä tietoisemman päätöksen. Kyllä, ja älä unohda lukea muiden matkailijoiden arvosteluja,
ne voivat tarjota arvokasta tietoa majoituksen laadusta. Hyvä vinkki. Omakohtaiset kokemukset voivat todella korostaa asioita, joita ei ehkä mainita kuvauksessa. Ehdottomasti. Lopuksi, jos sinulla on joustavuutta matkapäivien suhteen, yritä muuttaa niitä hieman. Tämä voi joskus johtaa merkittäviin säästöihin. Pidän sen mielessä. Kiitos hyödyllisistä vinkkeistä. Olen innoissani tämän matkan suunnittelusta. Oppitunti 30. Nuorekas iho. Alan olla huolissani ihostani vanhetessani. Tuntuu, että minun on tehtävä enemmän, jotta se pysyy tuoreena. Älä stressaa. Sinulla on varmasti nuorekas iho oikeilla hoidoilla ja elämäntavoilla. Todella. Millaisia vinkkejä sinulla on nuorekkaan hehkun ylläpitämiseen? No, nesteytyksen pysyminen on ratkaisevan tärkeää, joten varmista, että juot runsaasti vettä koko päivän. Tuossa on järkeä. Kosteutuksen tulee auttaa pitämään ihon täyteläisenä ja elastisena. Täsmälleen. Myös hyvän ihonhoitorutiinin sisällyttäminen kosteutukseen ja aurinkosuojaan voi olla valtava ero. Minun täytyy alkaa käyttää aurinkovoidetta johdonmukaisemmin. Minulla on tapana unohtaa se joskus. Se on helppo jättää huomiotta, mutta se on yksi parhaista tavoista estää ennenaikaista ikääntymistä. Kiitos neuvoista. Olen nyt optimistisempi ihoni hoitamisen suhteen.